Siirrymme aloitteeseen 126, yöllistä henkilökohtaiseen eläkesäästötiliin. Puoluehallitus haluaa todeta aloitevastauksen riittäväksi selvitykseksi aloitteen johdosta. Avaan keskustelun. Seuraava puheenvuoro, Tere Sammallahti. Kiitos puheenjohtaja. Onpa mahtavaa olla täällä teidän kanssa kokoustamassa ja tekemässä mahtavia päätöksiä, jolla kokoomus luotsaa Suomeen sitten kohti seuraavaa vuosikymmentä. Tämä aloite tulee meiltä Haukilahden Westendin kansallisseurasta ja se tehtiin sen takia, että juuri niin kuin tässä edeltävä puhujakin sanoi, niin meidän YEL-järjestelmä on valitettavasti rikki. Se toki tuottaa hyviä asioita, mutta sen hinta on valtavan kallis ja mä koen, että kokoomuksen täytyy olla suunnannäyttäjä silloin, kun tällaisia isoja uudistuksia lähdetään suomalaiseen eläkejärjestelmään tekemään. Tämän niin sanotun 401k-mallin kauneus on siinä, että jokainen säästää omalle tililleen tai niin sanotusti kuoreen, jonka sisällä voi sijoittaa verovapaasti, sen voi antaa salkuhoitaja hoidettavaksi tai voi tehdä itsenne sijoitukset. Ja tämä on aikamoinen portti suomalaisille vaurastumiseen. Meidän kansallinen omaisuus kasvaisi merkittävästi tämmöisen muutoksen myötä. Tämän kauneus on myös siinä, että se olisi henkilökohtaista omaisuutta, jolloin esimerkiksi sitten omaisuuden hallitsijan kuoltua tämä menisi perintönä seuraavalle sukupolvelle. Tällainen muutama pointti. Kiitos hyvät ystävät. Kannatan aloitteen hyväksymistä ja Sebastian Stenfors Oulusta on sitä kannattaa. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten puoluehallitus. Luhtala Jesse, puoluehallitus Pohjanmaalta. Kiitos aloitteen tekijöille. Puoluehallitus kiittää Haukilahden Westendin kansallisseuraa aloitteesta. Ehdotettu YEL-malli merkitsi koko YEL-eläkejärjestelmän rahoitustavan perustavanlaatuista muutosta. YEL-eräkettä karttuu yrittäjille vahvistui YEL-työtulon perusteella. Myös YEL-vakuutusmaksut määräytyvät tämän työtulon pohjalta. YEL-vakuutusmaksun taso määräytyy keskimääräisen työmaksun perusteella ja YEL-eläkkeet kustannetaan yleisesti jakojärjestelmällä, eli YEL-eläkkeitä ei rahastoida. Valtio kustantaa sen osuuden YEL-eläkkeistä, johon yrittäjien YEL-eläkelaitoksella vuosittain maksamat vakuutusmaksut eivät riitä. On olennaista huomioida, että mikäli lähtisimme luomaan uudenlaista henkilökohtaisille eläkesäästötileille perustuvaa mallia, olisi lain mukaan karttuneet YEL-eläkkeet rahoitettava jotenkin. Käytännössä jos jokaisen uuden yrittäjän vakuutusmaksut korvamerkittäisiin omalle osakesäästötilille, niitä ei voisi enää käyttää karttuneiden eläkkeiden maksamiseen. Täten valtio mahdollisesti vastaisi kaikkien siihen saakka kertyneiden YEL-eläkkeiden menoista, mikä tarkoittaisi rajua valtion kustannusten kasvamissa. Uudistamissa tarvitaan malttia eikä äkkinäisiä liikkeitä voida tehdä. Kiitos. Kiitoksia. Oliko tähän kohtaan vielä puheenvuoropyyntö? Selvä. Tere Sammallahti. Hyvä, kiitos. Kiitän puoluehallitusta sinällään hyvin perustellusta ja strukturoidusta vastauksesta. Ajattelen kuitenkin, että riittävä selvitys ei ole riittävä tässä tapauksessa, vaan niin kuin äsken sanoin, kokoomuksen täytyy olla suunnannäyttäjä. Nyt ei ole kyse siitä, että meillä olisi jonkinlainen valmis esitys tästä, vaan me äänestetään täällä puolueen kannasta. Se ei tarkoita sitä, että meidän täytyy suinpäin rynnätä mulkkaamaan YEL-järjestelmää, vaan tietysti me tehdään se harkiten ja tutkittuun tietoon perustuen rauhassa ja sillä tavalla, ettei synny tarpeetonta sotkua tästä muutoksesta. Mut jälleen kerran alleviivaan, tämmöisen suunnan näyttäjyyden takia on äärimmäisen tärkeää, että tämä aloite hyväksytään ja tulee puolueen kannaksi. Kiitoksia. Kiitos. Ja nyt varmaan puoluehallituskin on sanaisen arkkunsa tyhjentänyt, niin päätetään keskustelu. Ja keskustelun aikana on tehty kannatettu muutosesitys aloitteen hyväksymisestä, ja puoluehallitus haluaisi todeta aloitevastauksen riittäväksi selvitykseksi asiasta. Asiasta on äänestettävä. Suoritamme koeäänestyksen siten, että puoluehallituksen esitys on vihreä jaa-lappu, ja muutosesitys, joka tarkoittaa aloitteen hyväksymistä, on punainen ei-lappu. Pyydän laput ylös nyt. Punaiset, selkeä enemmistö. Aloite on tullut hyväksytyksi.
sitten siirrytään